Hei, olen Phil. Ymmärtämisen parantamiseksi opettaja toistaa sanat englanniksi kahdesti. Jos haluat, voit toistaa sanat ääneen opettajan kanssa. Aloitetaan. Kala. Fish. Fish. Delfiini. Dolphin. Dolphin mustekala squid squid spermavalas sperm whale. sperm whale valas whale whale rapu crab crab katkarapu shrimp shrimp medusa jellyfish jellyfish simpukka clam clam Morso. Walrus. walrus walrus merihevonen seahorse seahorse hylje sio sio mustekala Octopus. Octopus. osteri oyster oyster meriseeli surgeon surgeon kampasin pukka scallop scallop hi shark shark rausku stingray stingray murali moray eel moray eel Manaatti. manatee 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 Merikilpikonna. Sea turtle. Sea turtle. Ankerias. Io. Io. Norsunvalas. Narwhal. Narwhal. Korallit. Corals. Corals. Plankton. Plankton, Plankton, Bingbele, Penguin, Penguin, Sauco, Otter, Otter, Crocodile, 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 Meritähti. Starfish, Starfish. kultakala Goldfish Goldfish Tämä on oppitunnin loppu. Jos pidit siitä, voit jakaa sen ystäviesi kanssa, tykätä siitä tai tilata kanavan. Nähdään seuraavalla videolla.